niin kuin penkkivideoista kävi ilmi, että meillä oli hihnojen kanssa pientä ongelmaa. Mitä siellä tapahtui? Lähti hihna pois paikoilta taas. Päne vielä loppunut siihen. Eikä loppunut ruuvaaminenkaan. En tiedä miten kauan tää linjausongelma on tässä ollut, mutta niin ongelma on siinä, että tämä pyörä on puoli hammasta liikaa tuolla päin. Keke sen sitten keksii tässä viime metreillä, että mistä se voisi johtua, että se on puoli hammasta sivussa. Se on kasattu liimalla aika paperitiivisteellä tuo vesipuppu. Se on just sen paperin verran sivussa. Jep. Akseli ottanut ostosarjan autosta pois. Voitko vähän kertoa, että mitä sä teet sillä? Nyt me laitetaan sitä kuuluisaa sukkaa tähän päälle. Tähän se viimeistely. Liittimet kiinni ja sen jälkeen me toivotaan, että se on kaikki oikein. Kyllä siellä on. Voi olla. Täällä on kaikki vimpon päälle. No niin, täällähän on pojat. Edennyt jo tähän vaiheeseen. Joo, mitäs te teette? Teipaa. No niin, siis huomaan, että teippaatte, mutta niin, mistä teitte? Uusi grafiikka. Aivan. Mitä sä puhuit äsken pinkistä? En mä mitään pinkistä. Sä haluaisit pinkit kaaret, niin se joutuu vähän suojaamaan. Ei mitään pinkkejä. Tässä on siis melkoinen suojaaminen, kun nää... Olisiko tää ollut niinku toisinpäin helpompaa, että se olisi kaaret maalannut ensin ja... Ois, ois. Mut meillä on tapana tehdä tää tälleen vähän niinku työlämmin. Mhm. Onks kiva puuha? No. Jätän ehkä sanomatta. Parastamisen voi housut jalassa. Sä et vissi ihan hirveesti tee housut jalassa. Katos. Siinä on tullut mustat niin nyt noi lämpösuojat. Sillä aikaa kun jätkät ruskuttaa maalia noihin kaariin, niin mä saan sitten rauhassa sukittaa johtonippuja tuolta. Joo. No niin. Nyt on suojailtu ja teippailtu ja väännelty ja käännelty ja kaikkea siltä väliltä. Pääsi pikkuhiljaa vetää pärin noihin putkiin ja noin poispäin. No niin, vanhakojen lautaan irti. Tarkoitus olisi päivittää tuollaisen modernimpaan, vaikka tällainen race car -tyyppinen onkin ja siisti, niin kokeillaan, jos siitä saataisiin vielä siistimpi. Ja Nikolle tulee sama kojettelu kuin meikäläiselle, mutta Silvias on kaaret niin kaposesti tehty, että sehän ei mahdu sinne päinkään, niin mä aina sitä vedän puolelle kylmämiile poikki ja rupeaa ruuvaan kiinni sitten. Sitten jos tossa tulee huono kohta, siis tässä on ideana se, että tosta noin auki, sit turvakaari tulee normaalisti jostain tästä näin, niin mä voin työntää tätä syvemmälle tänne näin ja alle neittimutterit ja yhdistää. Sitten on niinkö, tulee hieno ja hyvä. Sen näkee sitten. Aloitatko sen kuvaamisen vai et sä aloita? No aloitan. Kato Sauli, terve! Jos 70 heittää, kato tässä sellainen kuin Judas. Älä koske siihen. Voin kertoa, että täällä on tavoittamassa sellainen relaksaatio. Järkyttävä relaksaatio. Järkyttävä relaksaatio porukalla. Älä koske siihen, se on minun relaksaatio, se relaksaatio. Kyllä. Relaksouduttiin oikein huolella, niin tuli tollaset turvakaari. Wow! On muuten hienot. Tuli sille oikein tunteella. Wow! Vesanto on yöllä maalannut kaaret ja näistä tuli ihan törkeä makeet. On todella hieno detaili tähän sisustuksen kokonaisuuteen ja toimii. Mun mielestä se on niinku 6-5 vai mitä se on. Ihan törkeä nätti. Mutta elikkä kaaret on maalattu ja sitten Makke on tänne touhuillut näitä linjoja, eli nyt tää koko dilemma, kun mä en halunnut, että siinä on vaan leikattu reikä, niin ne pitää olla kaikki järjestyksessä siitä. Niin... Meillä oli linjat 2 kuukautta sitten. Joo, mut sitten mä päätin, että ne ei voi olla siitä vaan niinku tehty reikä tohon noin, ja että ne täytyy tulla siististi läpivieneillä siihen. Ja nyt me ollaan sitten synnytetty siihen semmoista pientä linjasta niin... Ja oli halpa projekti. Oli halpa. Ei varmaan tonnilla selvinnyt kyllä tuosta ratkaisusta, mutta No nyt sit tulee siisti. Tuliks sit siisti? Mitä saat MP, mielipide? Juu, moottoripyörä on hyvä. Tohon tulee vielä pikku lasi tohon noin. Sitten vääntöjäähdyttimelle tulee tonne vielä noin plektit ja tästä tulee siisti. Niinku hieno sisältäkin. Niin, että tonne
tohon putkeen, kun laittaa RGB-nauhan tonne noin, niin sit saa sisävalo ja sama saadaan vihreä topi. Tää idea. Kelle tää kerrottais, että se toteutuisi? No, se on siellä kameran takana, se joka sen varmaan sitten. No en mä tiedä, miten mä tonne tilaan yhtään mitään mistään, mutta... Mä voin keksiä sulle, mitä sä tilaat. Okei. Okay. Mitkä nää reijat on? Siis siinä on ollut taksikyltti. Miksi se on ollut IP-ruuveilla? No, tässä on ollut kaikki IP-ruuveilla. Oisit edes laittanut sen tähän listaan? Tukivaarat on ollut hyvin. Tiedätkö, että onks mä tota ite laittanut? Et, mutta... Niin. Se on sellaista. Täytyy varmaan tehdä sille jotain. Lyö vasaraa sisään ja laitetaan kittiin päälle. Hyvä idea. Tehdään sille. Ja sitten... Makke on leikannutkin sen uuden kojalaudan sitten jo palasiksi, niin tota noin niin... Se oli sellainen. Mut se on ihan hieno. Toikin rupee näyttää autolta, kun siellä on tommonen kojalauta. Silleesti. No niin, nyt siellä on tehty siitäkin rattiakselista laillinen. Oliko helppo tehdä? Voisin jättää sanoa, mutta on mennään sen verran törkyinen homma. Että... No mutta se on tehty, työtä se on. On se tehty. Kyllä siinä muutama tunti sai päätä raapia, että miten hän tämän tekee. Mut nyt se on raavittu. On raavittu. Hienoa. Mitäs me saatiin inttikaverikin tänne? Paljon se on TJ tänään? Joku 140. Se vaan lisääntyy. Ei. Ei. Se pääsi ikinä pois sieltä. Kyllä mä joskus. Ja huut kertoo, että reservissä ei ole tilaa enää 1/23 saapuville. Niin, niin. Katsotaan. Mitä sulla on mennyt siellä? Ihan hyvin, aika menee nopeasti kyllä. Mutta... Mitä sä teet siellä? Siis mä oon sotilaspoliisi ja mulla on erikoiskoulutuksen siinä. Mä oon mönkijäkuljettaja vielä. No ja. Oot viihtynyt? Oon siellä. Aika menee nopeasti. Ihan hauskaa. Hän vielä vaihtaa työpaikan sinne, kun viihdyt siellä. Niin... Ei niin paljon siellä ei viihdy kuitenkaan. Niin, joo. Okei. Okay. Ei oo aikaa harrastaa, kun on siellä. Siis missä sä oot entis? Parolassa. Parolassa. Tuliko niinku viikonloppu vapaa? Joo. Ja tänne tulit viettää sitten? Ensimmäisenä niinku tossa... Ai että, hienoa. 2 tuntia sitten tulin kotiin, kävin pesulla ja tulin tänne. Niin. Niin. Kyllä, kyllä. Mites tota, oisko Jouni sulla jotain ideoa, että mitä me tehdään noille säiliöille, kun noin... Me ostetaan... Tokmanilta siihen 5,90 maksaa peltinen postilaatikko, eli joo. Silloin ne on koteloitu ja siinä on luukku, joka on. Olisikohan pommihenkaan vielä jotain ehjiä postilaatikot jäljellä? Se on vienyt kaikki. Aina on varasto tyhjä, kun koettaa postilaatikot ostaa. Joo. Tätä, onks sulla jotain parempaa ideaa tuohon? Justhan mä kerron sen sulle. Oisit kuunnellut. Se kerron mulle, mutta kerron meidän yleisöllekin. No tehdään siihen säljätte ympärille kotelo ja koelautaa reikä. Reikäät saa sit, jos tarvii täytellä, niin... Miten se kansi sitten? Mä en halua mitään semmoista rumaa reikää siihen, niin mitäs sen saa siististi silleen sitten piimasta? Liimataan tuohon koelautaan sit sellaiset kaulukset ja magneetilla tiputetaan se leikattu palanen siihen takaisin. Tosta vaan. Ai joo. No. Se voi olla, että seuraavassa videossa siinä on sellainen tai ei ole, niin sit se tulee näkymään sitten, että onko vai eikö. Mut idea on hyvä. Tykkään ideasta. Kato! Sähkömies. Sähkömies saapui paikalle. Vesisähköpuhu. Sähköhenkilö. Sä oot täällä touhunut ahkeroihin. Mikä on sähkeen tilanne? Tässä on nyt pari viikkoa. Onko ollut iso työmaa? On. Silleen, että vaihtaisitko toiveita, jos voisit nyt ottaa muutama viikko kuukausi takaperin? Et No niin, sitten on vielä niin paha, että... Haluatko kertoa vähän missä vaiheessa me mennään sähköön osalta? No oikeastaan työn sähköt, että tässä nähdään, että meillä on sukittamatonta johto on noin niinku metri. Eli ollaan aika lähellä niinku sitä vaihetta, että sit kun se on sukitettu, niin pääsääks sä laittaa sitten tonne? Joo, sit sen saa heittää autoon paikalleen. Mä katsoin, että tuonne on tullut jotain uusia osia tuonne moottoriin, konehuoneeseen. Mitäs täällä on vaihtunut? Niin, tänne on tullut tämmönen boost solenoidi. Pystytään siitä bleedaa dumpin kautta vahtoja pihalle tarvittaessa. Elikkä se on nyt kahdella
mikä tuo massiventtiili on. Joo, periaatteessa meillä on niinku pystytään sähköisesti ohjaa hukkaporttia ja myös dumppia. Ei mitään, haluatko kertoa jotain? Vaikka äitille terveisiä tai... Ei se näitä kato. Eikö tää ihan kuin kunnalla olisi töissä? Oleeko hyvä? Ei. Tässä sitä voi yleensä sitten ihmetellä, että miten rakentaa riftingautoa. Mikä on, kun auto ei valmis? Koko ajan. Tällainen jakso, missä puustuu. Vieläkö sä kuvaat tätä? Puustuu teijä. Tijonne! Älä nyt, kun katsoja... Sä voit säästää aikaa, jos pistä luupille 3 tunniksi toi sama pätkä. Jep. Varmaan tulee eniten katsojia itse asiassa sillä videolla. Markus sai PTSD-oireet tästä, kun se hikkas silloin ton pilviä. Niinkö? Mitä oireita? PTSD. Mitä se tarkoittaa? Post traumatic stress order. Ei mikä vittu disorder. Eli jotain... Siis post traumaattinen stressi. En minä tiedä mikä se on. Minkälaista hengitystaajinta sä käytät? Nenäkarvoja. Hengittää kevyesti nenän kautta. Sisärakenne. Meillä kaikilla on sit tosi hitsareitte. Maski. Tää on just tätä, ei näin. Mitä haittavaikutuksia tästä on? Ei juuri mitään ja voidaan ottaa myöhemmin uutta videoa. Se on nyt musta. Tää on muuten oikeesti hieno väri tää satiinin. Onks tää satiinin musta vai sanotaanko sitä matta mustaksi? Sanotaan me satiinin mustaksi, koska se kuulostaa hienommalta. Kaikki mustaa. Musta on paras väri. Punainen on hyvä, sit tulee mieleen Felix. Heinzi on paskaa. Ihan oikeesti, jokainen joka tykkää Heinzista niin... Felix on hyvä. Felix on paras ketsuppi. Felix on ainut ketsuppi. Mä oon kuullut, että Peter Vatanen sanoi, että Heinz olisi parempi. Mä itse asiassa taistelin tästä asiasta, sanoi, että Felix on parempaa. Sen takia se ei enää meidänkaan oikein juttu. Arvaa kumpi voitti. No mä veikkaan, että sä jäit vähän alakynteen siinä. Piipi. Ketsuppi piipi. Tässä tää YouTubea video. Joo. Riitaa PT Vatasen kanssa. Joo, otsikko. Dramaattinen riita. Joo, oliko riida. Tämä tässä? Riita on PT Vatasen kanssa. Mä voin ilmoittaa seiskaan nyt YouTube-ihmiset taistelee. Joo. Helppo satane. Vaan mitä siitä nykyään saa. Tästä tulee otsikko tälle videolle. Tässä nyt on pieni välivaihe näistä vesilinjojen tekemisistä. Niin. Tuossa on termari kotelo. Mä sitä vähän se lyhensin noin. Ehkä 2 senttiä. Sitten siihen hitsataan nippa, joka on nyt tässä. Sitten tulee noin, jämpti. Sitten tästä lähtee linja suoraan tuonne. Elikkä tässä näkyy, millainen nippa oli tullessaan. Siinä on tällainen kuulos, seinä. Ja sitten mä sitä vähän vingutin hitsinippaa tuosta. Eikä aika reilusti ja paljon smoothimmaksi, niin ei ole sellaista seinämää vastaan. Pitäisi virrata, tai sehän virtaakin paremmin. Onko sillä mitään eroa? Ei varmastikaan. Onko tästä mitään hyötyä? Ei välttämättä, mutta ei sitä ainakaan haittaa. Ja sillä on oikeastaan mitään merkitystä, mitä mieltä te olette. Tää on, niin kuin, tää on hyvä. Se on tullut... Noniin, se meni kaivoon. Mä teen uuden tosta. Nyt mennään katsoa postilaatikkoa. Mennään olla se postilaatikko. No niin, nyt se on laillinen. Kaikki aina valittanut meille noista, kun ne on sisällä ja ne on koteloita, niin nyt se on koteloita. Joo, lämmitin vaan. Jaha, mitäs porukkaa tänne on saanut? Tää olisi vähän kurkkaa, vähän Rintasen pussi näyttäisi olevan. Jaha, mitä saija täällä on? Tuutte meidän huudeille. Tuu
repii. Valtaan teidän huudit. Repii. Jäi ja tulosti 3D-kuvaa. Niin näin. Niin. Mikki hiiri. Joo. Ei tarvitse työkaluja. No on hyviä. Mä niinku kaupasta ei saa siirtymään. No niin, saatiin tänne Hollolaakin ihan tämmösiä pro-riftereitä ja riftaa. Ja mitäs sä tän teet? Pro-riftereitä. Mitäs nää? Emme. Sutiantaja. Kai nää on jotain semmosia. Mitä te täällä teet? Tultiin vähän vetää vinyyliä pintaan. Vai en mä vedä tällä kertaa. Mä luulin, että te ootte jo tuolla niinku laivassa. Mä katsoin tänään, kun Heinosen ja Keskikorve-pussi oli siellä satamassa. Juu. Se on väärä osoite sulla. Eikö se ole sama yhden Karkelaihin menossa? Ollaan. Me mennään ajamalla, niin päästään vähän myöhemmin. Oikeesti? Tai siis tavallaan on näkin kaksi laivaa, mutta siis pussi menee ajamalla ja ukokkyydissä. Kauas sit ajaa sitten? Eihän siinä ole kuin yksi päivä ajoa, mutta matka kestää varmaan 4 päivää. Paljon on kilsoja? 5. Alle tonne. Niin. Alle 1000 kilsoja ensin kuin päivän ajomatka. Minkäs verran tommonen kustannus tulee, kun vie auto? Mikäs oli Irlanti? Irlanti. Tähän mä nyt valehtelin, se olisiko, sanoisiko joku 4-5 tonnin luokkaa varmaan on. Pelkkä siirto sinne. Kyllä. On se kallis kisa, mutta sitten taas kun miettii, että irlantilaiset tulee tänne. Joka niin. Kerta. Tai Diego. No joo. Kyllä. Niin, te toitte auton totana, niin CCL-designilla teippaukseen ja kutsut minut sinne teipeille ilmeisesti. Kyllä. Se on nyt vähän paljas. Siinä on papunen suunnitellut graffat ja ei saa sitä teippaa. Luotatte laatun teippeihin. Kyllä, varmasti tulee. Tiedätkö mitä? En epäile hetkeen. Olen nyt sunkin autoja nähnyt. Olen, ne on hienon näköistä. Niin, kyllä ne on. Maksimo on tässä hienoa työtä ja pojat on hienosti teippeillä. Tiedätkö, mä katsoin tuossa Anssin päivityksi, niin se on kyllä jossain Las Palmasissa, että se ei kyllä ole täällä. Onko mitään kusetettu? Onko sellainen olo? Pitääkö mustakin tulla auttaa? Voi perse. Keijolla nyt semmoinen olo, että... Niin mutta niin eiköhän se järjestä tänne jotkut teipparit. Tossahan noita on rivissä. Seppi, teippaatko sieltä? Anssi on lomalla. Joo. On kuulemma niin helpot teipitkin, että mä harjoittelen. No se on hyvä harjoitella näihin, niin tehän vedetään sitten meidän autoa niin kunnolla, kun on harjoiteltu. Niin. Tässä on niin helpot muodokki tässä autossa, että ei se ole kuin lätkiä vaan. Ei se ole kuin tapoja pois ja lätkää. Niin. Eikö se ole silleen, että teippi peittää? Sitten tää kulmakin, niin tähän vaan puukolla avaa nämä reunat, niin ne saa taitettua näpi. Kyllä, päällekkäin. Niin. Etäinen, niin tulee semmoinen kiva sauma, mikä ei aukee ollenkaan. Mm. Ja grafiikka osuu näpisti. Osuu. Mitä? Tää on nyt ihan uusi auto. Sä oot päässyt pari kertaa testaamaan. Joo. Kahtena päivänä ollaan koitettu vähän. Mitä testit on mennyt? Hyvinhän ne on mennyt. Ei mitään isompaa ole. Vähän joo. Ei mitään isompaa. Mä näin Instagramista, että teillä on moottori siihen pois. Onko se nyt iso ongelma? Ei näköjään, kun se oli siellä takaisin paikallaan. Meille se olisi 1,5 vuoden keissi. Joo, mitä, se tuli tossa. Tuossa pari päivää sitten selville ja se tehtiin nyt saman tien. Siellä oli vähän. Sun video tulee aikaisemmin, se tulee varmaan. Tää tulee joskus 3 viikon päästä tää video ulos, niin sä voit kertoa tähän, mitä siinä on käynyt. Siis ei oo ihan täysin varmuutta, mutta meillä on pitkä ongelma, joka liittyy luultavasti damperiin. Ja se oli tosiaan damperi vähän hitsannut kampiakseliin kiinni. Kampiakselia koneistettiin ja vähän laakereita vaihtettiin. Joo, mä huolettaa vähän niinku se, että kun meillä on samanlaiset damperit, että onko siinä, voiko olla... Ei, sä oot ajanut jo kesän sille. Sehän toimii hyvin. Kaksi kisaa. Aijaa. Mutta niin. Onko se siitä kiristyksestä sitten, että miten kireellä se pitää laittaa? Olla kyllä kunnolla kiinni. 300 newtonia ne kai sanoo. Mut kun siinä on eri momentteja niin kuin... Täysiä. Niin kovaa. Metrin varrella niin kova kuin jaksat vääntää. Se on ihan mistä tiedot, mistä katot, niin jokaisella on niin kuin eri momentti siihen ilmoitetaan. Niin kuin, siinä on eri ohjeita kyllä, että miten mutta se kunnolla kiinni. Joo. Haluatko sä näyttää vähän, esitellä tätä autoa, että minkälainen kilpuri tää on, mitä eroa tässä vanhaa ja... Mitä täällä takana? Täällä on iso syyläri. Ja... Vai soittaako tää syyläri? Kai se syyläri on. Sulla on, onks noin AN... Tää on aika liki samalla niinku se 15, mutta tää on vaan tehty uusiksi. Tää on AN20 noin vesilinjat. Joo. Me vedetään AN16, se riittääks? No, jos sä oot ajanut silleen, se riittää. En oo. Ai et oo ajanut? En oo, silloin kun syyläri on takana, niin en oo ajanut. Okei.
En mä ihan, siis mulla on ollut 20 aina, en mä saa sanoa riittää 16. Kyllä luun. On, se on sekin jo aika iso. Siellä on. Onks sulla 2 vesipumppua vai yksi? Yksi. Ja sulla on kans samalla lailla tota, toi säiliö takana ja... Juu. Ja siellä on toi ilmaus on tossa sitten. Mun taas kyllä mennä jatkoa tänne. Niin tää on niinku painettasäiliö täällä ylhäällä. Juu. Meillä vielä. Tää se on näyttää siistiltä. On, se on, se on jännä, kun se, on, se hämää se muoto, koska tää näyttää pienemmältä autolta, mutta se on 10 senttiä pitempi kuin akseliväliltään kuin Nissan. Ja leveämpi. 10 senttiä varmaan leveämpikin vielä. Se tuo vakautta kyllä. Joo, se on, oli kyllä hyvä ajaa. No on se kotosampi, joo. Se on kyllä, on se kyllä hieno. Se ei toi sun siviiliautokaan mikä niin hullumpi on. Haluatko sä kertoa siitä? Sama kanteet ja sama väri. Onko käynyt mielessä tehdä tällaisesta? Kyllä se silloin kävi. Ennen kuin tuota ruvettiin tekemään, mietittiin niin kuin vaihtoehtoja, mutta tästä olisi tullut niin paljon kalliimpi aihio. Ja jotenkin... Niin. Tää on fyysisesti mitaltaan isompi auto, mutta tässä on... Ai on. On tää niinku pitempi, mutta tää vielä tarvitaan tuohon viereen. Mut akseliväli on lyhyempi kuin tossa. Okei. Okay. Että toi voi olla vakaampi toi tota noin niin... Se hämää, koska tää näyttää isommalta autolta, mutta silti tää on niin tässä on ylitystä sit niin paljon. Joo. Ei olla tämmösiä Batmobileja. Eikä sullakin ollut tämmönen moottori jossain vetkessä? Niin siinä 440-sessä oli. Mut se oli ihan vakio. Tää ei enää täällä vakio ollut. Tää. Ei ihan, mutta... Tää fossiili tai ne estää tää herkki. Tapahdu mitään. Joo. Mutta toi tämän auton tosiaan teippaa. Perä varmaan. Tää parin päivän aikana loikkia siinä trafiikkaa. Onko sä kattoo tuot meidän talli? Onko sä käynyt? Hoidetaan tää ensin. Voidaan tulla kohta vähän tutustua. Onko? No tää on videolla nyt. Joo. On mulla ollut ennen. Toi tarkastelu on tosi hyvä. Otetaan keulaa vähän. Joo, mä oon taakse. Hyvä moto. Vähän sinne suuntaan, joo. Ei, sinne päin, just sinne päin. Just sinne päin. Onko tää kuvaaminenkin on tehtävä? Puhku hengästä vai? Jota työtä. Pitäisikö tehdä ollenkaan? No vähän siinä avulla. Vähän valeeksi. Minä pidin silleen, että se menee vähän hitaammin. Mä olin läsnä. Läsnä. Ja mä kuvasin tän kaiken. Tässä näkyy vielä tämmönen, me nostetaan se sitten. Vuoron paskaa. Nyt me saatiin omatin mies tänne, niin anna sitten meille jotain vinkkejä, että miten me rakennetaan kunnon kilpa-auto. Tiedäs vaan mikä se ammatti on. Se on maalattukin jo, niin se on varmaan jo viimeiset jutut tehty. Kaikki on tiedossa, eikö niin? Kyllä. Mitäs tota noin, mitkä on sun kauden suunnitelmat nyt itselläsi? D-mekkiä, me yritetään ajaa koko kausi. Siinä on meidän tavoite, että rahat riittää loppuun saakka. Monta osa kilpailua on D-mekkiä? 6. Ekahan on kaikkein pitemmällä Irlannissa. Ruotsi, Suomi, Riika, Puola, Saksa. Mitä odotat eniten? En mä tiedä, nyt on aika montakin fiistiä kisaa tulossa. Irlanti tietysti sen takia, että se on ensimmäinen kisa tolle autolle. Ja sitten se Suomen kisa voi olla aika makea kanssa, kun se on taas ihan uusi. Ja kukaan ajanut, niin se on taas vähän niin kuin Ruotsissa viime vuonna, että se oli kaikille sama, kun kukaan ei ollut ajanut sitä ikinä. Niin. Kaikki joutuu aloittamaan nollista sen opettelun, niin se on sillain. No okei, no tuollahan on vähän ajanut tuolla Suomen. Mutta nythän se muuttuu kuitenkin jonkun verran, että ei se ole. Hieno jo. Ja sitten se Puolan viimeinen stadioni, mikä on aika... Aika hurja juttu. Aika massiivinen, niin... Mites paljon sinne mahtui väkeä? Joku 60 000? Niin, jotain sitä luokkaa. 50 000, niin se... Viimeksi stadioni, se näytti isolta, mutta se oli ihan täynnä ihmisiä.
siellä oli ongelma saada se porukka mahtuu. Ja... No nyt mä en usko, että tulee sitä ongelmaa. Jos ne sen saa täyteen, niin... Nyt on vissiin rakennellut aika paljon, niin, no, ei tässä valmistele yhtään. Ei tässä ole kerennyt paljon muuta tekemään. Simuilu vähän se, mitä pitäisi rupea nyt reenaa enemmän, kun saadaan kaverin pussaa liikenteeseen, niin mulla on joku 3-4 päivää aikaa hakata simua. Ja... Juha, muistatko mitä sanoin viimeksi sinulle niin sun sähkökaasusta, kun mä olin vierailemassa sun tallilla? Kun sinulla oli sähkökaasu ja sanoin, että se ei ole nopea se sähkökaasu. Ja... Joo, sanoin, että sä oot sitä siinä aikaisemminkin valittamista sähkökaasusta, että se ei tunnu hyvältä. Joo, katsopas mikä mulla on tossa nyt. Sähkökaasu. Siellä on sähkökaasu. Mistä moinen? No siis homma juurtuu siihen, että mä oon aina miettinyt sitä, että miten mä saan sen hereillä, sille vaijerin kireille ja on se heräävyys, mutta mä en ole miettinyt sitä, että sit kun mä saan sen ahtimen hereillä, niin mitäs sitten ohjataan sen jälkeen. Et kun mä nostan poljinta, niin siellä on vielä asioita tapahtuu aika paljon sen jälkeen, että nyt sitten ajetaan rajoitinta vasten silleen, että sähkö ohjaa sen rajoittimella ajamisen. Että niin joo. Että pystyn ajaa niin oikeasti rajoitinta vasten, eikä joo. Se ole niin kuin hukkaportin rajoitinta, vaan se joo. On niin kuin sitä sähkörajoitinta vasten pystyy ajamaan. Siis mun mielestä jos joku sanoo, että se ei pysty ajamaan sähkökaasulla tai se ei osaa ajaa sähkökaasulla, niin kyse on vaan siitä, että se on säädetty päin persettä. No se on. Se tekee just sitä, mitä sä polkimesta pyydät, että sä pystyt vaikka skaalaan sitä erilaisiksi. Se on ihan vaan säädetty. Ei, mutta siinä LS:n polkimessa loppu se skaala kesken. Sen takiahan se oli se mun mielipide. Ei siitä lopu skaala kesken. Siinä tuli ja terror, että ei voi skaalata tähän. Ihan yksinkertaisesti. Me skaalattiin se niin pienellä alueella, että siinä tuli se, että ei voi tehdä näin pienellä alueella skaalata. Meidän piti ottaa se 30% laajemmalle skaalalle, mitä mä olisin sen halunnut. No sit se on moottorin ohjaamessa se vielä. Tai kaasuläpässä. Mikko halusi, että kaasu on auki tai kiinni tollasen polkimen matkan. Miksi? Koska mulla on pieni tennari. Okei. Okay. Veikkanen on jo silleen, että se... Kaasun liike oli niinku tällainen, no. Ja sit siellä pystyi no saattamaan. Yleensä niin se on niinku toivottavaa, ettei se oo semmonen... Ei, pesosella. No mut nyt mä opettelen vähän eri asioita. Auki tai kiinni. Se oli sit se... sä tees sille semmoista, niin katkaisia vaan niinku on off. No niin, mä mietinkin. Ei, mut nyt siellä on bossin, toi poljin ja sitten tää. Nyt opetellaan asiat uudestaan. Kyllä, mut siis ton saa toimiin tosi hyvin. Joo. Ja sitten mä veikkaan, että tuossa oli se kaasuläppä on ihan hemmetisti isompi kuin tässä. Joku 90 millinen. Ja, niin tässä se oli joku yli 100 millinen. Niin tiedätkö, se on ihan sama, onko se läppä auki 50 pinnaa vai 100 pinnaa, niin se on ihan yhtä paljon, se menee jo täysiä joka tapauksessa. Joo. Tässä se on paljon paremmin kontrolloitavissa, kun se on pienempi se läppä. Joo. Meillä vähän haastattelu tuossa kesken, kun akku loppui. Nyt kun tämä on mennyt aikamoiseksi niin kuin jopa kilpaurheiluksi, että voidaan sanoa, että ei ole enää semmoista, että otetaan tuosta autovarastosta lähdetään työntämään, niin ootko sä harjoitellut jonkunlaista mentaalipuolta? Mitä sä oot valmistautunut? Niin kuin, no, nyt sä oot joutunut rakentamaan autoa paljon, mutta ootko sä jotenkin muuten valmistautunut kauteen niin kuin mentaalipuolen harjoituksiin tai jotain muuta valmennusta? Niin kuin, onko tämmöistä ollut mukana? No en ole oikeastaan kerennyt ajattelemaan yhtään mitään muuta. Auton rakennus on vienyt ihan lähes kaiken ajan, jopa vähän töistäkin vähän liikaa aikaa. Onneksi mulla on se mahdollisuus, että mä pystyn vähän joustamaan niistä, kun on yksin yrittäjä, mutta yksityisyrittäjä. No, sama asia. Toki se on tuloista pois, mutta niin. Nyt on ollut pakko. Ja siis Simun hommia on tässä aloitellut nyt taas. Talvella en kerennyt ajaan ollenkaan, koska auton kanssa oli niin paljon hommaa. Mutta nyt taas huomaa kyllä, että siitä on niin paljon apua, että taas pääsee ajamaan oikeita ratoja siellä ja pääsee ajoa vielä pari ajoa ja kaikkea muuta, niin tulee kaikki liikkeet paremmin tutuksi. Niin, kun käytiin ekan kerran testaan autoakin, niin mä uskon, että siitä oli niinku senkin kanssa, että ei ollut heti ihan sormisuussa, että ai niitä oli tämmönen. Oliko tavoitteena saada toi auto niinku tälle kaudelle? Oliko se niinku tietoinen valinta, että se tulee niinku tälle kaudelle vai oliko se vasta niinku tulevalle kaudelle? Ei, kun tälle kaudelle. Että se oli ihan ne tavoite. Että... Joo. Ollaan me talvessa tehty aikaisemminkin autoa, että kyllä se on mahdollista, mutta tämä meni vähän viime tinkaan kyllä. Se ei ollut toivottava tilanne. Mutta se ei ole aina itsestä pelkästään kiinni se, että koska auto valmistuu, on niin monta muuttujaa ja monta tekijää muuallakin, joka vaikuttaa siihen. Pääsit sen tuon ehjänä ja nipussa ennen Irlantia. Mutta mitä mä oon nyt seurannut suakin monta vuotta, niin itse asiassa siitä asti, kun mä oon tänne auton
ostanut, niin silloin joskus meni eka kerta Alastarolla 2008 vuonna ja katseli, että siellä musta Silvia menee hienosti, niin se oli teikäläinen, oli siellä silloin hienosti vetämässä, niin se, että sieltä asti kun on seurannut tuota touhua, niin nyt sitten näyttää, että rupeaa olemaan tiimiä ympärillä, ettei tarvi ihan kaikkea ruuvata itse, että olen niitäkin videoita nähnyt paljon, missä on niin kuin pelkästään sinä ja yksin sinä tekemässä. Että et nyt on varmaan erilainen lähtökohta sitten kuitenkin niin kuin verrattain, vaikka nyt joudut paljon rakentamaan, mutta se, että tota, se, minkälainen tuommoinen nyt on ollut fiilis, kun siinä on vähän ympärillä porukkaa niin kuin jeesaamassa? Siis eihän tässä tulisi mitään ilmaista porukkaa enää. En mä lähtisi yksin tekemään, jos minä ja vaikka joku muu, niin... Lähtisit kuitenkin, jos niin, olisi pakko. Mutta ennen tällä tasolla enää niin, se... Niin. Ei tulisi mitään. Nytkin tulee jo niin kuin hirveä ressi näistä kaikista asioista ja joutuu sinne tänne sumplaan näitä. Et onneksi on nyt apua ollut, että ollaan saatu hyvä porukka kasaan, että aina kaikki pääsee vaan jeesaan, niin se ihan ehdoton apu. Siinä on sitä mun mentaali helpotusta. Ei susta ainakaan niin ulospäin huau sitä, niin kuin, että nyt tossa, niin, et mun mielestä näyttää aika tasaiselta, että jos ajatellaan, että ensi viikolla mennään kuitenkin Euroopan mestaruuskisoihin, niin pikkuhiljaa... Niin kuin... Mutta se liittyy nyt siitä, miten me ollaan nyt saatu, niin kuin, esimerkiksi eilen saatiin auto taas toimimaan kunnolla, niin että jos olisit kuvannut tämän videon tuossa päivä pari sitten, niin... Olisi vähän eri. Kyllä. Tämä heittelee niin paljon ja on... Onko ollut ihan älyttömästi ressiä, ei ole ollut kiva tilanne, mutta nyt rupeaa taas vähän valo. Tämä on vähän silleen, kun tekniikan armoilla, silleen, että vaikka kuinka valmistelee, niin sitten saat kuitenkin niin kuin tietyllä tapaa sen tekniikan armoilla kuitenkin. Niin se vaan on. Mutta sitten kun pääsee ajamaan ja kaikki toimii, niin kyllähän se niin kuin, sit syöttää sua. Niin paljon, että sä jaksat aika paljon sitä paskaa taas uudestaan. Se ei vaan, sä pääset kerran ajaa ja kaikki toimii. Niin, kyllä. Se on niin. Joka ilta varikolla puittaa koko tuusta. Niin, no. Se on niin kuin, ihan varmaan illan se kisapäivä. Tai ensimmäisen päivän jälkeen, jos kaikki on vielä kunnossa, niin kyllä se on semmoinen niin kuin relief, että kaikille. Onko sulla sellaista, niin kuin, että lähdetkö sä ajaa sinne ketään tavallaan vastustajaa vastaan, vai lähdetkö sä niin kuin hakemaan itse onnistumisia sillä lailla, että niin kuin omaa parasta ja sitten se riittää mihin riittää, vai onko sulla sellaisia, että tota vastaan mä haluan ainakin niin kuin päästä ajaa voittaa sen tai jotain, joku sellainen niin kuin ei mulla pääkkivastus niin sanotusti. Ei mulla semmoista vastusta ole. Et ihan, että onnistuneet kaikkia, pedot ja... Kaikkia vastaan täytyy ajaa kuitenkin täysiä, mutta... Eli omia onnistumisia. Kyllä. Paljon on hyviä kuskeja, Diinikin on nyt ekas kisassa vielä, sitä vastaan on aina kiva ajaa, koska ajaa niin tasaisesti ja hyvin. Joo. Niin siis tavallaan tämmöisiä hyviä, NS-hyviä kuskeja vastaan on kiva ajaa. Ja tota, nyt sitten nähdään, miten se nauki vetää. Että se on aika mielenkiintoinen kanssa. Onko siitä mitään, niinku, dataa tavallaan, että miten se, niinku, miten se ajotyyli niinku, nyt... Oletko sä seurannut se ajotyyli? Miten se, aika vähän. Miten se on? Kyllä tiedän tyyppiä, olen nähnyt videoita. Onko se kova niinku, entryäjä? Niinku, vetääkö se... Niinku, entrys kovaa tai... No se nähdään kohta. Tietysti joka maassa on aina, tai joka maaperällä on niin kuin omat tyylit vähän, miten tuomaroidaan. Niin kuin Japanissa on varmasti omansa. Niin. Tuohan se vissiin ajanut Australiassa ja muualla ja sinne sopeutunut aika nopeasti. Että en mä usko, että se ongelma sille on, mutta kiva nähdä. Te kävitte Heinosen kanssa nyt ajaa viikonloppuna. Joo. Mites, miten vauhti nyt, niin kuin, että... Miten se Heinosen auto versus nyt tämä sun uusi auto, tai miten toisinpäin, minkälaisia vertailukohtia niin kuin nopeudesta? Meillähän ei ollut mitään käsitystä tuon auton nopeudesta, kun me käytiin eka yksin ajaa. Joo. Siis se okei, se, että se tuntui ja näytti, että se on suht nopea tuolla niin kuin alueella, mutta se, että päästiin Heinosen kanssa ajaa, niin saatiin vähän vihiä siitä. Ja no, meillä oli eri renkaat, Heinonen ajoi Extremellä, mulla on valinnot, jotka... Valinnot on edelleen, ne on parempia kuin Extremet, niin. Mutta kyllä Extremilläkin pääsee hyvin pitkälle samoihin lopputuloksiin. Mutta siis meillä oli aika konservatiiviset säädöt vielä tuo autossa, että se on helppo ajaa, niin kyllä tuntui, että oli vielä vähän enemmän kyytiä mitä Heinosella nyt. Mutta sillä oli myös ongelmia sitten sen kanssa, että kun sillä on vissiin tehoa nyt enempiä. Aika paljon verrattuna aikaisempaa, niin se tuntuu jo, että se niin menee renkaat niinku rupeaa pyörii liian kovaa, että se menettää sillä varmaan vähän sitä pitoa.
Mut ne pystyy sitten taas, sehän on niin hyvä, että se on niinku siinä suuntaan, ne pystyy kyllä ottaa pois sitä todennäköisesti rullalla. Pystyy, tai... pystyy. Ja sitten siinä on vielä semmoinen, että niillä on tämmöinen kaasuläppä, sähköinen. Niin, sitä sille. Pystyy skaalaa. Haistan pientä vittuilla. Ei saa vittuilla, ei saa vähän. Ei aina saa täytyy vittuilla. Mutta siis joo, ihan säädettävissä. Kyllä. Lauri on ihan saakeli hyvä kuski ja sen kanssa oli tosi kiva ajaa, mutta niinku, se oli meille hyvä. Me nähtiin vähän, että miten toi suoriutuu sitten kuitenkin niinku hyvää autoa. Että lähtökohta on jo niinku silleen, on hyvä. Että... Joo, ei olla ihan metsässä. Niin, että alueella. Joo. Silleen, niinku, että kun on uusi auto ja on niinku mennyt arvaukset tavallaan oikeaan suuntaan, että mikä voisi toimia. Ja... Kyllä. Joo. Kyllä kaikki alustasäädöt. Ne mitä eka laitettiin autoon, sitten koitettiin muuttaa niitä monta kertaa niitä testien aikana, niin me ollaan nyt aika liki siinä, millä me lähdettiin liikenteeseen. Niin, se oli kaikki paras setu. Se on sitten niinku hyvä, että on löytynyt tota noin. Se on. Sen näkee sitten Irlannissa, siellähän se on eri tilanne sitten. Siellä on niin paljon kuskeja ja rata on erilainen ja pidot voi vaihdella. Ja... Toivotaan, että on hyvä sää siellä. Niin no, se on sitten kans yksi, että... Niin teet tuossa kuinka paljon tulee vettä vielä. Irlannissa? Niin teet tuossa sateella. Ei oo tässä. Viikonloppuna taitaa sataa, nyt ehditte vielä vetää vähän sadereeni. Ei, nyt ei enää keret. Nyt ei keret. Auto on nyt tuolla teippauksessa kadun toisella puolella. Ja... Joo. Perjantai-illalla haetaan se sieltä ja sitten pakataan vehkeet lauantaina kaikki kyytiin. Sunnuntaina pojat lähtee bussilla. Ja sä menet sitten lentokoneen? Mä menen nyt lentokoneen. Tää on varmaan ensimmäinen kerta nyt meidän reissujen aikana, kun mä menen lentokoneella. Muistat lepätä sitten? Enkä tota, niin ei kyllä se menee ihan töitten teossa. Pakko ottaa kiinni näitä juttuja. Sitten treenaa sitten simulla ahkerasti. Että täytyy koittaa valmistautua. Mutta se lepokin on kyllä tärkeetä. Että vaikka kuinka olisi työtötkin tärkeetä, mutta se, että siinä äkkiä sit jos ei lepää, niin saattaa puoli vuotta hukata siinä, että niin kuin ei lepää tarpeeksi. Se on. Mä oon nyt paljon kuunnellut näitä... Se vaikuttaa siihen mentaalihommaan paljon, mutta ei vaan kerkeä. No se pääsee. Täytyy lopetaan nukkuu nopeammin. Toi on itse asiassa tosi monessa kirjassa, mitä mä oon lukenut tuossa mentaalipuolissa, on se nukkumisen tärkeys 8 tuntia ja sitten se ruokavalio, niin se on niin, kuin niin todella tärkeä siihen suoritukseen, että se loppuhianta on vielä siellä, sitten vaan siellä suorituspaikalla. Toi Aki, ootko sä lukenut tämän Aki Hintsan kirjan? En. Kannattaa kuunnella. Äänikirjan kannattaa, suosittelen. Sieltä täytyy tulee... koittaa. Nyt ei yhtä äänikirjaa kuunnella. Mutta sieltä tulee koittaa. Todella hyviä vinkkejä. Ei se niinku turhaa ollut niinku tuolla huipputasovalmentaja. Harmi vaan, että on kaveri menehtynyt, mutta on, niinku, on superlahjakas valmentaja. Superhienot niinku johdatukset, että minkä takia mikäkin asia on tärkeä ja näin. Et kyllä se niinku tämmöinen meikäläisenkin tällainen jääräpää, niin kyllä vaan sieltä niin. On ottanut kyllä oppeja, että yrittänyt. Meitsi, täytyypä koittaa. Kato nyt, miten rauhallinen tämmöinen flow mulla on. Että sä ajatellut vain. Kyllä. Rauhallinen ADHD-tapa. Yes. 3 päivää eteenpäin, niin se pyörii täällä tälleen ympyrää, että miksei se starttaa ja miksi se ajoitus on pielessä ja miksi kaikki huutaa mulle, että kyllä. Kaikki on huonosti. Kohta minä ajaa. Ja... No älä nyt, katsotaan, jos mä saan pidettyä tälle. On se tossa tiimihommassa nyt, kun ollaan saatu hyvä porukka kasaan, niin kun se on rauhoittanut mua paljon tuolla itse kisatilanteessa. Varmasti. Koska no edelleen mä hyökin sieltä kyllä niin kuin uusi ajopuku päällä sinne auton alle. Sitten moni tulee joku sanoo jo, että nyt mennyt helvettiin sieltä, että joo. Ajopuku likanee. Niin. Kaikki todetaan paljon. Niin, mutta niinku tavallaan sä oot silleen... niin monta vuotta sitä, että se tulee jo niin luonnostaan. Ja me emme edelleen ja me en auttaa muita, jos tarvii, niin kuin aikaisemmissa kisassa nähtiin, mutta tota, siis en mä osaa olla tekemättä mitään. Niin se tuntuu musta vähän hassulta se, että mä tuun ajamasta ja mä sanon kaverille jotain juttuja, mitä pitäisi tehdä autolle. Meen pussiin sisälle hetkeksi rauhoittumaan ja syömään tai juomaan jotain ja sitten menen takaisin siihen autolle. Niin. Niin, siis se on niin iso luksusta ja se auttaa siihen mentaalipuoleen tosi niin, paljon, että kerkeisi keskittyä vähän siihen. Että mitä sä oot oikeasti tehnyt siellä niinku radalla ja mitä voisi tehdä niinku eri tavalla seuraavassa ja käyt niinku läpi just sitä. Ja, teetkö sä sitä, että niinku laskeeko sä mutkia silleen yksi, kaksi, niinku mielessä semmoista, niinku, että jos kun sä ajat savun peitossa, niin sähän et näe sitä rataa. En niin, juu. Niin sun pitää periaatteessa muistaa, tai käytännössä muistaa ulkoa se. Niin laskeeko sä niitä mutkia silleen yksi, 2, 3, en mä oon laskenut tollain. Onko se kokeillut ikinä? Niin en oo, mutta jotain jujua tossakin voisi olla, että miettii vaan ne kohdat sitten. Mut sekin on sellainen... Se tulee vähän enemmän lihasmuistista ja välillä se onnistuu, välillä se ei onnistu, niin kuin tiedetään. Mutta tota, mä muistan, kuka on Niklasko se Viikkisen taas mulle sanoi, että ootko sä niinku ikinä laskenut mutkia silleen, mitä?
että tässä on kolme mutkaa. Joo, niin on kolme mutkaa, mutta niin missä sekunnissa ne tulee ne mutkat? En minä tiedä. Hyvä idea muuten, että kun se on ollut aina sellaista, niin kuin, että oi, tuolla tuli mutka, kun sä oot siellä ihan savun seassa, niin sä vedät tosiaan piilispohjassa siellä. Niin, ja varsinkin nyt, kun noin renkaat, sieltä tulee sitä savua aika kyllä se lisääntyy vaan koko ajan. Kyllä, mutta sellainen, siellä voisi ehkä niin kuin, ihan, jos ottaa vaikka treeneissä, kokeilee pari kertaa, että mitä se niin kuin toimii ja auttaisiko se, niin ihan tämmöinen vinkkinä, että jos kokeilee vaikka, että nyt mä sekoitin sun kyllä, harjoitukset ihan täysin. Ei se mitään, kyllähän mä heti ekalla seuraamisperalla vedinkin Heinosen kylkeen oman autoni, että, mutta siinä oli vähän eri linjaa ja muuta, mutta se oli hidastunut. Ihan savuun jäi kanssa ja sitten tuli ihan silmille, että niin kuin eka mutka. Eka ulos ajo, eka osuu. Niin. Kaikki tuli heti siinä ensimmäisenä. On opittavaa kaikilla tässä lajissa ja aina tulee lisää juttuja ja ihan sama mikä laji kuin laji, niin aina voi oppia uutta. Kyllä. Sen takia tässä tehdään hommia. Kaikki. Tsemppii sulle siihen kisaa ja kiitos, että kävit paljon. Kalle vähän ihmettä. Iso kiitos. Kiitoksia. No niin, mitä te teette? Puretaan nyt tätä skylleä. Sen takia, että tehdään nyt jakopäänä kautta ja sitten vaihdetaan vesipumpun kotelon alle uusi tiiviste, koska se vuotaa hieman. Tämä tässä on vesipumppu, missä ei ole ropelleja, kun meillä on toi sähköinen vesipumppu, mutta tämä kotelo on tässä sen takia, että tämä kiristin tulee tätä kautta. Mä haluan sitä pois, kaikki haluaa sitä pois, kaikki kysyy miksi se on siinä, mutta se on siinä, koska toi kiristys ei toimi ilman rullaa, mikä tossa on. Noin, kiitos. Näin tehdään tilaa. Niin, tämä vuotaa tämä tiivistä ja tämä linja ei ole nyt oikea ja sitä yritetään kyllä täsmäillä ja silleesti. Mut joo, nyt vähän puretaan ja sitten rakennetaan ja sitten taas puretaan. Onko meidän pitkä to-do-lista? On to-do-lista. Onko sähköt pankki? Ihan. Varmaan 3 kutista sukkaa vailla. Eli on ihan almost on. Ready. On. To-do-lista. Piti viikonloppuna ajaa, mutta onhan tässä vielä vähän kaiken näköistä. Akseli. Saanko mä kysyä yhden asian? Kyllä. Nyt kun sä otit noin pultit pois tuolta, niin minkä takia sä et laita niitä samoja pultteja, mitkä tosta on otettu, niin samoihin paikkoihin? Minkä takia? Syystä, että jos siinä ympärillä tekee jotain, sä vaikka räikälle lähettäis tavaa, sä kopautat siihen pulttiin, niin sä vedät sen pultin paskaksi ja engät mennessä. Ja kyllä puhun kokemuksesta. Joku kaukaa haittaa. Vitun kaukaa haittaa. Akseli, se on vaan sen takia, että sä et... Älä häslää, älä nyt rupee yhtään häsläämään siinä. Kato, sä olet, kun sä aina häsläät. Tiedäks mitä? Mä oon yrittänyt sanoa sitä, että kun otetaan joku pultti pois, se laitetaan takaisin siihen, että sitten kun joku seuraava tulee, sieltä jotain tapahtuu, niin etsitään nyt pulttei, mikä on siellä jossain laatikossa. Siellä. Tämän pultit ovat tässä. On. Mutta olisiko ne paljon paremmin siellä, mistä sä otit ne pois? Tää on semmoinen periaate, mikä pitäisi toteutua jokaisessa asiassa, että aina kun ottaa pultin, se laitetaan takaisin siihen, mistä se nohtuu. Sitten niitä ei häviä niitä pultteja. Multa ei ole hävinnyt yhtään. Minä olen omalla periaatteella. Meni vähän liikaa. Tähän räkättää. Ota se paperi taito. Tää kusi mun sormi. Joo. Mä oon kohta huulun. Mä näen nää kohta pannuhuone mies. Mä huulun. Kuka on oksentanut tonne tuon maaliin? Minä. Pitäskö meikäläisen maala? Saat se maala. Ei, se on nyt helvetin. Sekotitko yritän? Sekotin. Hojo. Metsä mennä näyttämään sille. Kato nyt, et se suuti on oikein päässä. Et nyt vaan laupaa päässä. Mä etsä sille tulla. Tässä näemme, että mikä maalaa. Täältä. Mä oot muuten penä kohti ihan viisi.
Vedin ihan itse nimmarit sinne. Hyvä. Mä oon tänne kyllä joku muukin vetänyt nimmarit. Ai toi vai? Ei, kun se perän takaiskareiden poikki tuu, kun se on hiottukin jo. Missä se on? En mä kerro sitä. Tää kyllä meni vähän vihkoa tää homma. No niin, kun se rääkäs se puteli. No. Kato, toi on mennyt rikki tuolla. Niin on, kun sit koelautaa tarvii hinkata esiin taas sulle. Setä näyttää. No kato tosta vaan. Otas nyt tosta vaan. Ei kun siihen et mä vaan. Niin... Otetaan nää irti. Ei oteta niitä irti, kun se on se juttu justiinsa. Niitä ei tarvii ottaa irti. Okay. Kato, siinä se teline on itessä. No niin, mennä siksi, että mä pidän tätä. Ei, sä voit laittaa se kato. Tälleen näin. Tähän näin. Näin. Ja sit vaan kato väriä niskoa. Ei tää välttää vaikeampaa. Tosta vaan. Mä en sit kävijä uudestaan. Tää on kyllä vähän roiskii tää. Tai vähän. Vähän. Aika paljon itse asiassa. Ai vähän roiskii. Mitä helvettiä? Tää on varmaan väärinpäin tää. Mitä? Ei se suuri voi olla väärinpäin. No tää kyllä on. Se osuu tonne... Väärinpäin se suuri. Korkeintaan väärä suuri. Tää mistä on tosi mitään tietä. Ne onko muuten ne... Olisiko tää pitänyt laittaa roikkumaan johonkin? No sitähän mä sanon. No oisit laittanut roikkumaan sen johonkin. Mitä ei uskota ikinä, kun mä yritän jotain ehdottaa? Mä sanoin sit maalaustelineestä äsken, että kehitellään kyllä tällanen ensin. Missä on maalausteline? Meillä on tuolla maalausteline tuolla. Haetaan semmonen. No, ota joku tankokin. Oi. Sitten... näin päin. Mitä tää rupes toimi? Tääkö roikkii niinku ihan? Tämä maalausko myös on tuo ilmavirran suunta. En tiedä. Tää vähän sivummalle. Kohta on mustista. Ei tää pöllytä kauheesta. Niko vanha spreemaalaa. Vanha riminaaja. Niin on. Graffititaiteilija. Mä vaan sanon, että kun joku näkee nää mun taidot, niin on silleen, että ne vois kuvitella, että mä en oo ikinä maalannut yhtään mitään. No, oot sä ikinä maalannut yhtään mitään? No, ei kestä sanoa, että mä oon ihan koulutukseltani maalari, mutta ei mitään näitä. Näin paskasti en oo kyllä ikinä ennen maalannut. Siitä no, vähän ajat, niinku toi pikkasen on aika kulunut muistoja. Ennen oli maalitkin parempia. Ennen oli. Ennen meikäläinenkin sai jotain aikaa. Vai ei saa enää. Kato, me saa tuhlattua tähän yhden kurkin maaliin tämmöseen pikkutankoon. Varmaan tarvii jättää niihin kaariin vielä. Kuka on oksentanut tähän tämän maalin? Niko. Ja nyt sitä saa korjata. Hyvä. Eikö tää on halki tää suutin? Kato. Täältä puuttuu banaani. Joo. Siksi se vähän roiskii tonne. Tää meillä nyt... meni nyt auto pilalle sen suuttimen takia. Eikö suuttimessa vika? Kyllä nyt on kyllä suuttimessa vika.
Älä kuvaa tätä. Älkää tehkö tää ei kestä päivänvaloa. Älkää tehkö sellaista, mikä ei kestä päivänvaloa. No, voitko ostaa jonkun damperin ulos vetäjästä? No millä te veditte saada sen? Tuollaisella pikku patentilla. No mutta tiedätkö sä, että se, että jos mä en kuvaa sitä, niin ihan yhtä paljon se hajoaa kuvaamasta tai ei? No, mitäs hän ei tietää kaikista. Häh? Missä nyt on, jos se oli? 141. Plus aste. Tuleeko se nyt niinku, mitä sä takaat sen, että se on niinku kolme, että se tulee niinku tasaisesti kaikista kolmesta? Jos me hakataan sitä vinoa tohon, niin sit se on niinku vittu tuhon alkuun. Se on vaan niinku, emme väärin sitä voida ottaa. Se on kuitenkin niinku koko moottori yksi tärkeimmistä osista. Mm. Ei me voida niinku ihan vaan sen takia, että jos meillä on oikeat työkalu, niin tehdä vaan sillä. Nyt jos me ruvetaan oottelemaan sitä oikeeta, niin... No mikä on, millä me otetaan pois? Tähän on olemassa semmonen hieno työkalu tähän liukuvasaraan, missä on suoraan pulttiako tuohon. Joo. Semmonen on olemassa tuon olemassa. Damperin ulosvetäjäkin nimellä työkalu. Ja sit pitää hokki sellainen. Mitä sä teet? Otan tämmösen ulospetimen tuolle meidän damperille, kun edellinen oli kuulemma huonoin. Niin oli. Kierrätys on kuulemma päivän sana, niin tehtiin tästä sitten semmonen teline, että niinku hohtimet kaivoa. Nyt se on oikein. Kyllä. Eli sä laitoit merkit nyt, ettei meidän jakome pieleen ja sit sen siirrät uuteen hihnaan ja sillesti. Kyllä. Aikamoinen homma vaihtaa vesipumpun tiivistettä. Niin, se on nämä vanhat Nissanit. Magic. Mitä on vesipumpu? Onko siellä ropelli? Siellä on tyhjyys. Siinäkö se ropelli pitäisi olla, jos siinä olisi? Siinä se olisi, jos olisi. Siinä ei ole mitään. Tämmönen on RP30 vesipumpu, missä ei ole pumppu. Ostoilmoitusta lohkolle. Ajoissa. Ei tarvi kiireessä ostaa kalliin, voi ostaa rauhassa. Kauan tarvii miettiä, miten päin menee tankki. No niinpä, että se rupee vituttaa. Eihän siinä teksti on väärinpäin. Äijä laittaa tekstin väärinpäin siihen. Mm-hmm. Mitä jos se vaihtais toisen? Ai niinku tää tankin, se osuu muuten siihen. Tankkauspiste. Menee väärin. No ei se mitään, kun on ostanut tämmösiä ihan 70 tämmösiä kiinnikkeitäkin, että niitä lukee oikeinpäin noin nuket-systeemit. Ja sit me otetaan väärin. Ai jees. Ai ai jees. Jätkä osti väärin ylös alle, se olevan ahtimenkin. Jep. Jos oltais Australiassa, ei ois tota ongelmaa. Menee ohi. Kun se teksti on ylös alas. Siähän kaikki on, kun sehän on toisella puolella maata. Niin. Siinä ihan viime metreillä me sitten Makken kanssa keksittiin, että ei jätä mahu tänne. Joo. Sillä lailla poikan kanssa vähän hölmösti tehtiin, että... Otettiin poikkituki. No eihän se oo kun tekee uudesta. No ei toi oikeesti maailman ollut. Käännetään läpivienti toisen päin ja sit ostaa vaan tonne 90 nipa. No niin, Otto numero 2. Tämä kohtaus on kuvattu. Ei oo, kun se on itseasiassa Irlannissa. Juttu mitä me selitetään, kuvattiin äsken, mutta meillä on musiikki, me joudutaan kuvaa uudestaan. Se mitä äsken näitte, että oli meillä ongelma, niin ei oo enää ongelma. Ootko valmis? Ole. No niin. Tadaa. Mä en kysynyt Akselilta, onko se valmis sen takia, että se näkis kans tän innovaation, vaan se kiristi äsken tota. Piti varmistaa, että homma on ok. Eli te käänsitte osan toisinpäin, tuolta 90 tälle puolelle. Kyllä. Tadaa, putkea pysty väistää. Just näin. Tapa. Jos me loppuu letku kesken, niin voi olla, että me odotetaan tääkin pönttö kääntää vielä toisinpäin. Niin ylemmät letkut riittää. Tässä mietin, että minkä takia toi junnaa toi
ohjaus vähän tossa tietyssä vaiheessa, mutta... Täällä niinku tolpa alapää pyörii, se on niinku kiinni toi... Sitä ei niinku lukitettu, että alaosaa tossa niinku. No miksi se, mitä siinä tapahtuu? Mutteri löysi. Noniin. No niin. Täällä on tehty. Täällä on ammattilaisia töissä, he. Jumala eissä, niin mistä me tällaisia ammattilaisia tänne ollaan löydetty? En mä tiedä. Kysy tuolta. Kaikenmoisia säkin tänne löydät. Kiitoksia, he. Ei sille voi mitään. Ei sille voi mitään. Kiittää voi. Kiitoksia. Hei tota, mitäs te olette nyt täällä tehnyt nyt tällä viikolla? Tällä viikolla soviteltu penkkejä, vähän ahtimenletkuja tehty, pääsee vihdoinkin tekemään loppuun ne, saadaan toi pakosarja pinnotukseen, sitten sähköt on laitettu nyt autoon, niihin laitellaan liittimiä päihin ja tökitään paikoille. Hei, toi on maalattu toi vesipumppukin muutoksi. Joo. Ja sitten on kiilotettu toi vesipumpun. Hei, onko se muuten haettu ohkerilta ne putket? Joo, joo, kiinni. On. Ai ne on kiinni jo? Joo. No herran aika. Siellähän ne näkyy. Niin ja joo, aivan tämä tässä näin. Aivan. No niin, etenee. Ja nyt sitten tota, pumppukin on maalattu ja nyt sitten mä toin tota letkuu. Minnes mä sen laitoinkaan? Niin joo. Tässä on tota noin niin, rupee pikkuhiljaa sisusta näyttää niinku huonolta. Tänne kun laitetaan vielä takapenkit ja etupenkit ja kaikki tingentangelit, niin ai, että tulee hieno ja mikä jokkisauto enää. Ja sitten auto racingiltä kävin hakee takapenkit, Sparko revit, mitkä nää nyt on rev jotku versiot ja vihreät tota. Vihreät vyöt ja sitten sapeltin kiinnikkeet ja sinne ne sitten jossain vaiheessa löytää paikkaansa, mutta mitäs mä olin tekemässä? Niin se letku. Piilotettu. Mihin mä sen piilotin? Joo, ja Finiktorilta haettiin tota turpan öljy letku AN6:sta ja tota noin niin. Se laitetaan sinne. Tulee jako oli tuolta ja menee sitten tonne noin. Ja sitten otetaan tuo pakosarja pois ja mä saan viety sen pinnutuksen. Tota, otetaanko me nyt toinen, mä saisin tuon pakosarjan matkaan, niin voisin tiputtaa sen huomenna sinne. Jos me katsotaan toi, mitataan toi letku. Mitäs YouTube-kansa on mieltä tosta vihreästä väristä tuolla turvakaadessa? Meikäläinenkin dikkaa ihan sigana. Ja takapenkit tulee. Tää penkki lähtee tästä puikkaa ja siihen tulee pienempi penkki tilalle. Mitäs tota aikaa me nyt eletään? Meillä on niinku hetkonen, toukokuun alku. Toukokuun 9. tiistai-ilta. Se rupee pikkuhiljaa olemaan. Sano sinä, mitä se rupee olemaan. Meillä on nyt moottori jakopää kasassa. Laturin kiinnikkeet tehty. Sähköt paikallaan. Suunnitellaan ahtimelle öljylinjoja. Ai niin ne. Tai no, itse asiassa ne on vähän niinku suunniteltu, että Makke tuolla tekee niitä koko ajan. Nää on just valmis. Hyvä. Niin, sä haluit äsken mennä laittaa tonne noita to-do-listaa, kun ollaan oltu niin ahkerina täällä, niin... Otetaan sieltä taululta vähän, mitäs kaikkea täältä on nyt oikein tapahtunut. Siinä on pikkulista. Ja Silviassa on edelleen toi öljynvaihto ja pesu. No. On siis se koelauta keskellä takapäspaalilla. Noni. Mutta että muillakin on jotain tekemistä. Siitä voidaan aloittaa. Laturin kiinnikkeet on nyt tehty. Ehkä. Ehkä. On tehty. Mittaristo on hankittu. Ja se on asennettukin. Kyllä, se on asennettu. Sinne tuli toi Haltekin
Haltekin IC7. Haltekin IC7. Kyllä. No niin, mitäs sitten? Vesilinjat, ne on vielä vähän kesken. Polttoainelinjat, onks ne niinku? Polttoainelinjat, ne tarvis käydä kiristämässä vielä. Kiristää läpi. Ja tää huohotusletku. Takaiskarit. Ne on tulossa. Takaiskarit on tulossa. Ne on tilattu kuitenkin, hei. Ja ne on jopa kohta ja täällä näin. Ehkä, toivottavasti. Pakosarjan kiinnitys. Ai mä hyppäsin tuon takakelkan, mä en halunnut lukea tuota. Takakelkan korivahvikkeet kardaanillekin. Noniin, sitä. No. Pakosarjan kiinnitys, se on nyt, onko se kiinni? Se on kiinni. Vahtimen painelle. Tulossa. Flektit kotelointi. Tulossa. Tulossa. Sammutin. Mä ehkä joskus ostan semmoseen. Paisuntasäiliö. Tulossa. Takajarruvalo asennuksessa kohta, takalasi, se oli, mutta se meni. Terveisiä Vesannolle. Jouni, we want you back. Takapenkkien sovitus, no ei ole sitä. Alustan säätölevyt. Nää tilanne no, ihan just. No, taksikyltin reijän paikkaus. Etuvalon korjaus. Terveisiä. Rengaspainen mittari. Semmoisen mä muuten toin tuohon pöydälle yhden. Turvainen kiinnityspisteet, kori, ahtimeni, on tässä kyllä vaikka mitä vielä, mutta hei, sieltä nyt pari saatiin ainakin. No. Mitäs me sitten? Homma jatkuu. Homma jatkuu. Mä voin kertoa, mitä täällä on käynyt. Mä voin sama mainostaa, miksi Dane tällainen lämpösuoja on hyvä. Tää oli pakosarjaa vasten. Ja siis tää ei tää ollut läpi mennyt, tää oli vaan palannut. Tää oli siis se, mikä osui siihen pakosarjaan. Ei, tää on oikeesti hyvä. Aika kuuma pakosarja. Onko sä nähnyt semmoista videoa, kun mamma keittää kalakeittoa muovipussissa? Se muovipussi ei pala, vaikka se on siinä nuotion päällä. Tiedätkö minkä takia? Kun se neste jäähdyttää sitä muovia toiselta puolelta niin paljon, niin se ei pala sen pussi sen takia. Okei. Okay. Ihan oikeesti. Sama juttu menee noihin öljyletkuissa, kun siellä on öljy sisällä. Niin sä voit vaikka kuinka kauan pitää sytkäriä siinä, jos öljy on se. Jos on täynnä öljy, niin se ei pala syttyy tulessa letku. Jos siellä on öljy siellä. Palaa syttyy tulee se letku? Niin. Näin se on. Ei se kyllä palaa syttyy tulessa. Niin. Nyt kun Pesonen ei oo täällä, niin mun pitää hoitaa tätä troolia. Se kaveri, joka on ihan vitun ärsyttävä, se tulee paskimpaa mahdollisia aikaa sen vitun kameran kanssa. Tällä hetkellä me tutkitaan, että toimiiko sähköt. Eikö vissiin ainakaan auto pala? Ei näytä palava. Ei toistaiseksi. Joo, no niin. Nyt sinne on tehty kaasupolkimesta. Kiitti, hei. Niin ja siis tosiaan se on tehty pultailla, että jos se tarvii saada pois, niin vertaan ne tunnelin puolelta pultit pois ja sit se saa stopparin pois. Mutta joo, niin. No niin. Joo. No niin. Kunahdit saman tien, kun se kohdit päästä pian. No niin. Pyhkäsetkö sen rätin? Se on siitä. Pakko. Mä pyhkäsen jo. Tää meni tonne, menee säiliön taas. No, katsotaan mistä rupeaa vuotaa. Ei oo muuten insinöörin keksinyt. Testausta vaille. Mitäs sä oot nyt ohjelmoinut sinne? Ei, mitään. Ei mitään. Okei, okay, selvä. Sä oot hyvin kuvauksellinen. Mm.
Nyt. Uusi yritys. Vittu, toi on kyllä... Starttikin olisi pitänyt vaihtaa. Teki sähkötyöt ja sä käynnistyi niinku laakista. No, mutta ei se toimi. No, miten niin? Ai niin, lambda ei toimi. Niin. Lambda sanoi, että nyt on avoimet ratapäivät, niin tutkitaan miksi näin. Avoimet ratapäivät? Kyllä. Open circuit siis. Mä ei tykätä siitä. Pura 2 tuntia vaan maksaa kuin 10 euroa anturista. 16,90. Se olisi voinut jäädä vuotaa. Ei ollut kuin 13,99. No, mutta siinä hakisi lisää. Puoli pannua kyllä vähemmäksi. Tiedätkö paljon tämmönen sähkö maksaa nykyään ja tää vesi ei sekään niinku tuolta ilmaisessa hanassa. Puoli pannua kylmää. Ootan nyt hetki. Tämä on tärkeä asia, mitä tässä tehdään. Niin kuin harmainta aavistusta, mitä me tehdään, mutta tämä on erittäin tärkeä asia. Tämä täytyy olla, koska tässä on 2 insinööriä mukana, niin tämä täytyy olla tärkeä asia. Ja varmaan kertoo mulle jossain vaiheessa, mitä mä teen. Noniin. Noniin. Joo. 756. Oh, oomio. 765. Mitä? 756. 756. Tää on hyvä, kun lukivikana laittaa 756. Olisiko mun pitänyt kirjoittaa? Oho. Niin. Kyllä vittu seilaa tää ohmi ihan helvetisti. Joo, elikkä... Tietysti seilaa. Helvetisti. Pystytkö sä skaalaa sen niinku 20 ohmi lisää apolla? Pystyt. Vittu se pavi. Skaalaa. Nyt. Voi vittu. Nyt vittu se pahvi tänne. Näyttää siltä, että se on ainakin Nikon kuormenne nukkumaan, eikä Neelo. Niin. Mä en ymmärrä, mitä tärkeintä tässä oli, että miksi nämä kaikki piti kirjoittaa. Taktiikka tälleen. Tää samaa taktiikkaa mä oon käyttänyt töissäkin, että aina kun mä pyydetään että kahvi, niin ne pyytää se ensimmäisen kerran ja viimeisen kerran samalla kerran. Ne ei juo mennä sitä kahvia, eikä ne pyydä mä toista kertaa. Voisi nopeuttaa meidän mittari.